Pientalon ulkomaalaus on helppo, mutta suunnittelua vaativa työ. Ennen aloittamista kannattaa miettiä, osaatko ja ehditkö tehdä sen itse vai tarvitsetko ammattitaitoisen maalarin avuksesi. Aikataulua suunnitellessasi varaudu myös sadepäiviin. Jos haluat vaihtaa talosi ulkoväriä, ota ensin selvää rakennusvalvonnasta, onko se sallittua. Samanväriseksi saa aina maalata. Niin mikä se on? Sokkeli tulee sitten täältä. Niin. Ja se on kummanen. Se on tää. Joo. Hyvä. Näkyy. Joo, erittäin hyvät. Jos tiedät, millä maalilla talosi on aiemmin maalattu, hyvä niin, sillä vanhan maalin sideaineen selvittäminen on tärkeää uuden maalin valinnan kannalta. Olennaista on myös tutkia, kuinka hyvin maali on kiinni alustassaan ja kuinka likainen pinta on. Näin voit arvioida, paljonko on pohjatöitä ennen kuin pääset maalaamaan. Muista myös mitata seinien pinta-alat, jotta tiedät, mikä on maalin menekki. 3,3. Sitten neliöitä yhteensä 16,9. Älä maalaa suorassa auringonpaisteessa. Maali kuivuu silloin liian nopeasti, etkä saa tasaista jälkeä. Maalattaessa kannattaakin kulkea varjon puolella, jolloin seinäpinta on viileämpi ja maalarinkin mukavampi työskennellä. Aamulla aloitat siis länsiseinältä. Työssä tarvitaan kunnon telineet. Ennen niiden pystyttämistä on ehdottomasti tutustuttava kokoamisohjeisiin. Sokat paikoilleen ja lukkoon. Tuet oikein päin ja kulkusillat kiinni. Telinettä saa käyttää vasta, kun asiantuntija on tarkistanut sen ja kirjannut tiedot telinekorttiin. Nyt kyllä vähän pelottaa. Kun siirrät telinettä, muista säätää säätötunkit uudelleen niin, että teline on koko ajan tukevasti suorassa eikä pääse kaatumaan. Onko hyvä siinä? Käyttöönottotarkastus se on ei muuta kuin kova käyttö. Sateen mahdollisuus on aina huomioitava. Töiden päätteeksi on hyvä siirtää telineet riittävän kauaksi seinästä, ettei roiskevesi vahingoita juuri maalattua pintaa. Työn suorituksessa tarvitaan perustyövälineitä, kuten maalikaavin, teräsharja, maalausteloja ja harjoja. Puupintoja maalattaessa käytä sivellin tai ulkomaalausharjaa. Sokkelia maalattaessa kätevin on tela. Uudet siveltimet ja telat pestään ennen kuin niillä maalataan. Näin saadaan huoliteltua jälkeä, kun irtokarvat ja nöyhtä on poistettu ja välineet toimivat niin kuin pitää. Viimeistellyn lopputuloksen saavuttamiseksi yksityiskohtien huolellinen käsittely on tärkeää. Työvaiheiden helpottamiseksi voidaan käyttää apuna esimerkiksi hioma- ja akkuporakonetta. Kärkihiomakoneella saa kätevästi puhdistettua nurkat ja pienet yksityiskohdat. Metalliosien esikäsittelyssä metalliharjalla varustettu kulmahiomakone tekee siistiä jälkeä. Tutustu koneiden turvallisuusohjeisiin ennen käyttöä. Maali tulee sekoittaa huolellisesti ennen maalausta ja säännöllisesti myös maalattaessa. Porakonevispilä on tässä hyvä apuväline. Joo, nämä kannattaa heti kyllä tarttua, mutta ne jämähtää ihan noilla laakista. Jos jatkat maalaamista ruokatauon jälkeen tai seuraavana päivänä, kääri siveltimet tiiviisti muovipussiin tauon ajaksi estääksesi niitä kuivumasta. Työvälineiden puhdistaminen aloitetaan kaapimalla ylimääräinen maali pois. Seuraavaksi työvälineet puhdistetaan käytettävän maalin liuotteella. Tämän jälkeen on saippuapesun vuoro,
ja lopuksi huolellinen huuhtelu vedellä. Työvälineet kuivatetaan ilmavasti, mieluiten pystyasennossa, jotteivät telan nukka tai siveltimen harjakset painu kasaan. Mitä paremmin valmistelet työn, sitä helpompaa maalaaminen on. Suojaa ne pinnat, joita ei ole tarkoitus maalata. Pintojen puhdistus aloitetaan reilulla pesulla. Kastele ensin ja levitä pesuainetta vain niin suurelle pinnalle kerrallaan, ettei se ehdi kuivua kiinni. Harjaa, jos pinta on kovin likainen. Huuhdon lika ja pesuaine painepesurilla. Jos pinta on likaantunut vain vähän, pesu onnistuu myös puutarhaletkun sumuttimella ja harjaamalla. Anna kuivua kunnolla. Jos peset ja maalaat peltikaton samalla kertaa, muista käyttää putoamissuojaimia. Tästä ei kannata tinkiä. Mitä paremmin skrapaat, sen kestävämpi tulee lopputuloksesta. Ensin pohjustetaan seinäpinnasta ne kohdat, joista maali on kaavittu pois. Sitten nämä alueet pohjamaalataan. Lopuksi kaikki pinnat maalataan valitulla värisävyllä peittävästi. Sivellintä on kätevintä pitää kädessä kynäotteella ja levittää maalia pitkin vedoin. Maalia tulee levittää ristiin, eli sekä vaaka- että pystysuuntaan. Viimeistely on kuitenkin tehtävä samansuuntaisilla vedoilla rakennusosan muotoa mukaillen. Näin saadaan tasaisesti peittävä pinta. Ole tarkkana eri värin rajauksissa. Pienet maalausvirheet rajapinnoissa näkyvät kauas ja pilaavat helposti muuten onnistuneen maalauksen.